Tervetuloa House of Flipperin pariin taas pitkästä aikaa. Moikka! Toivottavasti teille kuuluu hyvää. Tänään jatketaan tätä House of Flipperi-sarjaa. Mennään sen yhden DLCn pariin, eli tämä House GTTV DLCn pariin, joka on nyt ollut jo jonnin aikaa. Mutta että viimeksi pureuduttiin ihan peruspeliin, niin tänään jatketaan. No niin, mennään tänne meidän hienoa toimistoa. Nurmikko pitäisi vissiin leikata. Ja tosiaan, katsotaas. Eli lähdetään täältä. Meillä on täällä kohteita, mutta Sunset Bay niin sanotusti. Ja mie en ole täällä nyt aiemmin ollut, niin sanotusti lähdetään, tää on ilmeisesti vähän tämmönen tutorial-tyyppinen, että tää meidän ensimmäinen kohde, eli työ on uusi alku. Ja tämä on ensimmäinen tosiaan jopi meidän täällä Sunset Bayssä, että John ja Nicole on löytäneet unelmiensa talon. Talo on pieni, mutta mahtava mutta siellä on ilmeisesti jotakin tekemistä. Lähdetään katsomaan, että mitä myös siellä voidaan touhuta. Ja niin kuin tuossa sanotaan, että meillä on budjetti, minkä mukaan pitää niin sanotusti tehdä, joka on niin kuin erilainen kuin aiemmin, että ennenhän sai tehdä niin paljon kuin sielu sieti, mutta nyt meillä on budjetti, jota ei saisi ylittää. Joo, että tosiaan autetaan Johnia ja Nicolea saamaan unelmiensa talo. Ja tässä on niin kuin kaksi vaihtoehtoa, että vähän että kumman toiveen mukaan tehdään talo. Ja tosiaan tämän tyyppinen talo. Ja tuossa on edelleen sitten niin kuin toi tehtävä, että puutarhasta pitää poistaa roskat. Sitten tuossa on tuommoinen taulu, joka on ilmeisesti yksi tämmöinen niin sanottu vaihtoehtotaulu. Eli meillä on täällä kaksi valintaa, josta valita niin sanotusti. Siivotaan nämä roskat ensin. Katsotaan, onko täällä vielä jotain. Joo, täällä ei ole mitään. Rikkaruohoja näemme. Joo, ja täällä on toinen taulu. Katsotaan ensin, mitä täällä. Myy objektit. Wardrobe. Se on ilmeisesti toi. Joo, kyllä. Noi pitää myydä pois. Candrelvit bulb. Se on tuo lamppu. Aivan. Sitten on, että pitää siivota sotkut. Tehdään se nyt vaikka tässä ensin. Joo, ja ikkunat pitää siivota, että vähän purki, mitä täällä on. Täällä on kylppäri. Petfum, hemme, ei osata. Pedattiin nyt sänkykin tosta. Täällä on tämmönen hauska komero. Onkohan toi ikkuna ei ole likainen. Okei, eli sitten tosta pestään ikkuna. Noin. Katsotaan sitten täältä nämä muutkin ikkunat. Sitten ruvetaan katsoa noita tauluja. Noin. Ja nyt tosiaan meidän tehtävänä on, että täytyy tehdä vaihtoehto. Katsotaas. Noin, eli olohuoneesta puuttuu jotakin ja rouvan mielestä se on ehdottomasti televisio, että huone tuntuu tyhjältä ilman sitä ja että voisi laittaa jotain vähän noita tavaroita ja mattoa ja jo vähän niin kuin huonekasveja. No, isäntä on sitten sitä mieltä, että ehdottomasti takka pitää olla, antaa vähän modernia kosketusta.
ja saa huoneen mukavaksi. Eli valintoja. Mä nyt itse tässä mietiskelin, että kumpikohan olisi, niin kuin, mä en tiedä onko näillä niitä niin väliä, mutta mä veikkaan, että telkkari tulee ehkä halvemmaksi. Niin otetaan semmonen. Eli sitten meidän täytyy ostaa tommonen, noin. Sitten me tarttetaan siihen televisio. Noin. Sitten katsotaan, mitä muuta tänne halutaan. Halutaan kattolampu. Noin ikään. Näitä haluttiin kaksi. Missäköhän, niin kun mietin juurikin rajaa, että missäköhän kohtaa se menee, että eihän tuo nyt mä keittiöpuolelle sitten toi noin. No niin, ja sitten kaksi mattoa. Ja nyt tosiaan muutoshan on tästä, että nyt näitä saa eri kokoisena, mutta laitetaan myös pieniä mattoja. Mikäköhän nyt olisi kiva, mikä sopisi. Laitetaan tämmöset, kun toi matto, kun toi sohva on ton väriin. Laitetaan toinen tähän. Ja sit toinen vaikka tohon. Noin. Nice! Tää huone on nyt valmis. Tuolla ei varmaan nyt tarvi mitään tehdä. Sit lähdetään käymään tuolla alakerrassa. Täälläkin oli meillä niin sanottu tehtävä. No niin, ja täällä alakerrassa on tila. Rouva haluaa sinne saunan ja kylpyhuoneen. Ja sitten mies haluaisi sinne tämmöisen varastohuoneen, missä ilmeisesti voi vähän nikkaroida ja tehdä kaikkea muuta. No, koska olohuone tehtiin rouvan mukaan, niin ollaan tasapuolisia, niin tehdään miehen toiveen mukaan sitten tämä varasto. Että paha sitten sanoo, että mietin, että tässä on ehkä, voi olla joku semmoinen kätsi, että jommasta kummasta tekemisestä saattaisi tulla ehkä jopa enemmän voittoa, mutta en ole varma. No niin, mitäs tänne tarvii jotakin hankkia? Tuoli. Noin ikään. Mitäs muuta? Ai, eikö muka muuta tarvinnut? No tarvis, tähän minäkin. Roskis ja... tommonen porakone vai mikä tää on? Jonkinlainen porakone ilmeisesti. Laitetaan se tohon pöytään. Noin ikään. Ja ilmeisesti ei ylitetty budjettiakaan, että pysyttiin hyvin sen rajoissa, saatiin 100% tehtyä. Noin ikään, ja tosiaan aiemmasta niin toi portfolio tulee tää tämmönen ennen ja jälkeen kuva, mikä on minun mielestäni aika kiva. Ja no, pihalle myö ei tehty mitään. Tosahan tietysti hieno tulee siinä kohtaa, jos nurmikkoa leikkaa ja vähän pihaa laittaa ja muuta, mutta ei paneuduttu myö nyt siihen sen enempää. Tehtiin niin sanottu tutoriaali vain, että noin. Ja nyt kun tehtiin toi niin sanottu tutoriaali, me ollaan saatu uusi talo, joka on nyt sitten toi äskeinen, mikä tehtiin. Ja sitten lähdetään katsomaan seuraavaa kohdetta. Tänne tuli nyt kaksi uutta lisää. Katsotaan. Täällä on sitten miehen työ, jossa budjetti on vähän enemmän ja vaihtoehtoja on kaksi. Mennään katsomaan.
minkälainen tää on. Ja samannäköiset henkilöt täällä nyt sitten, että joo. Edi osti talon halvalla ja no niin, eli katsotaan, puutarhasta pitää poistella roskia. Itse niin kuin on kiehtova niin kuin tämä tämmöinen ajatus, että joka ilmeisesti tuolla Amerikan maassa on hyvin hyvin yleistä, että taas näitä puskia, kuten muistatte, minä en tykkää noista puskista yhtään. Minusta tuntuu, että ne on tiellä, vaikea leikata nurmikkoa, kun niihin aina töksähtää. Joo, vielä on jossain pihalla, jossain on roska missä. Ahaa, roskis oli roska, mielenkiintoista. Noin. Että on tosiaan Amerikoissa on hyvin yleistä tämä, että ostetaan vanhoja rähjäisiä taloja ja sitten rempataan ne ja sitten myydään voitolla. Tai ainakin tavoitellaan voittoa, jos ei muuta. Minusta ihan mielenkiintoinen ajatus. Mielenkiintoista, niin kuin tuossa sanottiinkin, että on paljon uusia huonekaluja, mutta sitten on roskaa ja muuta. Ihana. Ihana kylpyhuone. Täällä on laitettu tämmöistä paneelia. Paneelia tuohon, oikein kivan näköinen. Täällä on sitten toinen. Taas on, että on kaksi vaihtoehtoa. Ja sitten täällä on ilmeisesti seinä, mikä pitää vetää lekalla. Otetaan se nyt ensimmäisenä. Lekka. Oho! Jaa, siellä olikin piilotettu kellari. Mielenkiintoista. Tämäpä hauska yllätys. Jaa, täällähän on roinaa ja rompetta vaikka muille jakaa. Tämmöset aina kannattaa katsoa, kun täältä voi löytyä vaikka aarteita. Ei tää muuten olisi piilotettu. Hirveästi täällä on roskia. Että jos säilöt roskaa, niin miksi tehdä seinä? Noin. Niin me ollaan täällä huoneessa. Mä ajattelin, että tehdään tässä kohtaa tänne niin kuin nämä NS-perusasiat, miten sen nyt haluaa ajatella. Se hyvä puoli nyt taas, että mie en nyt käytä tässä tähän asetteluun paljon aikaa, missä saapi olla. Noin. Noin, täällä huoneessa ei ollut muuta kuin, että pitää tehdä toi valinta. Ja täällä, laitetaan ovi kiinni. Täällä tarvii laittaa täällä lattia. Laitetaan lattia ja sitten lähdetään katsomaan noita valintoja. Noin, nyt on laitettu lattia, niin lähdetään katsomaan ensimmäinen valinta. Eli minkälaisia huonekaluja. Tai että mitä meidän pitäisi tehdä noille huonekaluille. Että rouvan mielestä nahkaiset huonekalut on tyylikkäitä ja heidän pitäisi pitää ne. Ja valitaan samantyyllisiä huonekaluja. Ja sitten isäntä on sitä mieltä, että modernit materiaalit ja muut, niin ne sopis paremmin ton keittiön kanssa. Valintoja. Nyt täytyy sanoa, että mie vähän oikasen ja otetaan rouvan valinta, että pidetään vanhat huonekalut ja katsotaan niiden kaveriksi vähän jotakin. Okei, eli maalataan seinät valkoiseksi. Ja ilmeisesti laitetaan sitten kaveriksi niin kuin noita tiiliä. Ja sitten että verhoja, ikkuna ja sitten huonekaluja.
Tämä on kätevää, että kun ottaa tavallaan tuolta, just että kun painaa tätä täppiä, niin se tulee niin kuin tähän automaattisesti, niin helpottaa just, että mie kun siitäkin itseltäkin on iteltä on hetki aikaa, kun on tätä peliä pelannut ja kun tavaraa on, niin sitten se, että kun se pitää olla joku tietty pitää olla, niin sitten oot vähän silleen, että että mietin, että jos ton tavallaan niin kuin tämän keittiön laittaisi noilla. Mä ostan nyt vaan 2 alkuun. Sitten katsotaan, mihin se riittää. Ja tuossa on kyllä nyt hyvin ohjeistettu, että kuinka monta noita pitää niin kuin vähintään maalata. Että katsotaan. Aloitetaan nyt ainakin tästä. Ja oikea remppareiskahan suojaisi noin huonekalut. Että tässäkin minä vaan nyt vähän roiskin maalia vaikka nahkahuonekalujen päällä. Aika maala. Veikkaan, että remonttireiska olisi kyllä nyt ihan kauhuissaan tästä touhusta. Että hän on kuitenkin pedantti mies, että asiat pitää tehdä just eikä melkein. Ja sitten tosiaan, että mietiskelin itse, että tässähän on sitten myöskin sekin, että kun nämä kohteet voi tavallaan tehdä sitten uudelleen. Niin sitten jos itse jää nyt mietiskelemään, että mitäköhän se mies olisi halunnut tänne. Että sitten tietysti voi tehdä muille, että voi erilaisilla vaihtoehdoilla tehdä näitä kohteita uudelleen. Ja en tiedä sitten, että mitä tapahtuu, jos 5 veisaa. Nyt minä luulen, että nyt minä laitan nämä laatat. Laitetaan laatat, niin pysytään kärryillä siitä, että kuinka paljon näitä pitää laittaa, että ei kyllä laiteta niin sanotusti yhtään sen enempää kuin pitää niin sanotusti. Koska tiilet loppu. Joo, onpas muuten hassu. 15 näitä pitää laittaa. No, mä ostin nyt sitten yhden tommosen nyt sitten liikaa niin sanotusti. Nyt toikin kyllä näyttää vähän hölmöltä, kun tuolla on noin. Laitetaas nyt sitten, nyt kuitenkin. Näin. Noin. Sitten jatketaan maalaushommi. Minun vaan alkoi nyt tässä huolettaa se, että kun että tuleeko toi 180 täyteen, että siltä kantilta rupesin tässä vaan mietiskelemään. Noin. Hyvä. Nyt on maalaukset tehty. Vähän epäilen, että tuolla saattaa olla muutama kohta, missä ei näy, mutta että säästetään. Ollaan pihejä, säästetään. Asiakas on tyytyväinen, että on pysytty budjetissa, niin ei tuota kukaan katso eikä näe mitään. Noin ikään. Nyt minua alkaa huolettaa, kun toi meni alku menee tolleen keltaiselle, että aletaan me olemaan yli budjetissa kohta. Sitten iso pöytä. Rouva haluaa säilyttää pöydän. Mutta miehen mielestä se on liian iso, että laitetaan sinne jotain sellaista, mikä sopii tähän. Niin mä oon nyt ehkä vähän samaa mieltä. Samaa mieltä. Ja sitten ostetaan tommonen. Ja nyt mä en taaskaan sen kummemmin näitä nyt tässä asettele, että laitetaan vaan niin. Isäntäväki saa sitten laittaa oikeille paikoilleen niin sanotusti.
Noi. Mietin, että nyt tää huone näyttäisi olevan niinku valmis. Joo, 84%. No. Mennään näillä. Mutta sitten lähdetään itse asiassa, otetaan päkkiä. Meillä on tullut sähköpostia. Jaa, mä en nyt osaa sanoa, kun tää peli on päivittynyt tässä, että onko tää päivitys vai onko tää tullut nyt sen myötä, kun tehtiin noita DLC:n uusia kohteita. Mut nyt minua kiinnostaa, että laseritäkin bunkkerissa. Lähetään kattoo. Joo. Tämäpä on mielenkiintoisen näköinen mesta. Mitäs tää? Käytä liekin heitintä. Polta kun poista roska. Mie jo ajattelin, että pitää roskat polttaa. Nyt on kyllä niin hasardia, että ilmeisesti kutsumattomia vieraita, kun näen kauheasti roskaa. Ja onhan nää nyt niinku lasinsiru ja ikkunat vissiin rikottu tai jotain. Noin, otetaan lapio, kaivetaan tää niin sanottu, mitä tää nyt on, murskaa. Tämmöstä hiekkatiilimurua kaivellaan ne pois ja sitten varmaan sieltä alta juurikin paljastuu kaikkea roskaa ja semmoista, että mikä mitä mun pitää tällä tehdä? Jotta nyt voit polttaa. Polttaa esimerkiksi roskia. No kiva. Mie just vitsi keräsin ne kaikki roskat. Okei. Okay. I cannot do this. No, katotaas. No hui. Joo. Ilmeisesti tosta saa skilliä, kun koskia polttaa. Pau! Joo, miksi piti olla varovainen? Joo. Ehkä mä en nyt leiki enempää tuolla. Onpa hauska työkalu. Okei. Okay. Nopeuttaa varmasti asioita. Joo, eiköhän me nyt loput kerrata ihan näin perinteisesti. Mutta täytyy kokeilla, tiedätkö, jos poltetaan vähän nurmikkoa, katsotaan mitä se tekee. Tulee kyllä nyt näistä niinku mielenkiintoinen tämmönen, tulee ihan mieleen semmonen joku vanha kasarvirakennus tai sellainen. Tehokasta siivoamista. Käytä liekin heitintä. Nyt oikein tiedä, mitä tosta pitäisi ajatella. Joo, että jos et muuten halua peliä, niin osta sen takia, että saat liekin heittimen. Oi, apua. Juu. En nyt tiedä sitten, että voiko tossa oikeasti niinku sit sattua, että jos sattuu, että mietin, että nääkin näyttää tämmöseltä hyvin öljytynnyreiltä ja nää on tämmösiä tarvikelaatikoita, jos tuolla on vaikka jotain panoksia, ruutia, hauleja. Niin en ehkä lähde kokeile. Säikähin tuota äskeistä jo niin kauheasti, kun siellä oli tommonen kaasusäiliö, niin menin ja poltin sen, että jos haluaa jännitystä elämään, niin mikä siinä.
Sitten täältä katsotaan tota sulakeboksi, jossa on sulake kärähtänyt. No ja laitetaan kappi kiinni, no niin. Sitten täällä on tämmönen sisääpiha, joka on täynnä rojua. Pääseeköhän tonne? Katsotaan, päästäänkö. Tänne pääsee, wow! Aika hauska, kun miettii. Tännehän, tämähän on mielenkiintoinen kohde, että kun miettii, että jos haluaa tehdä täällä, kun ei ole katsottu budjettia ollenkaan, niin totta, täällähän voi tehdä vaikka ja mitä kivaa. Leikata nurmikoa, laittaa tänne vaikka patsaita tai kukkasia. Mie nyt istuttaisin tietysti kukkasia ja kauniita pensaita ja laittaisin tuonne puutarhapenkkiin ja kaikkea semmoista. Onpas hauska. Hauska kohde. Mutta myön nyt taitaa vaan siivota tää näin. Noin. Sitten laitetaan vähän pöytää. Sitten tarvitaan monta näitä tuoleja. Mie nyt en taas sommittele näitä mitenkään, mie nyt vaan plätkin nää tänne näin. Näitä tarvittiin kaksi. Näitä tarvitaan kaksi. Nyt täytyy vähän katsoa, että ei tule tilannetta, että mahtuu täältä uloskin. Kaksi televisioa. Nää on onneksi seinämalleja. Sitten tarvitaan, hän haluaa 10 kivääriä. Rilli. Onneksi nääkin saa seinille. Noin. 4 lamppua. En tiedä, tää voiko olla vähän pimeällä olla. Jännä. Laitetaan vähän valoa, niin nähdäänkin siivut. Kaltereita putsailen. Semmonen fiilis tällä hetkellä. Ai ai voi voi. Kaltereita kiillotteleen, kun ei mulla ole muuta tekemistä. No. Semmoin fiilis, että kohta tulee joku mörkö tohon aitaan. Noin. Tuolla oli joku yksi huone vielä. Tossa näköjään jotain, missä kohtaa on sotkua. Noin. No voi hemmetti, mie sotki. Noin. Ai, sen verran, että käydään nyt tuolla jossain joku sotku. Tee taas tästä nyt sotku. Ennen kuin lähdetään, käydään kokeilemaan yksi juttu. Katsotaan, taas tässä ei nyt käy hullusti. No voi Pieru, mut loppu pensa tästä vehkeestä. Hei. Nice, tosta otettiin vähän lisää, katsotaan. Mm-hmm.
ei tynnyreille eikä mitään käy noille. No ei. No voi harmi. Mie joka ton niin aatteli. Noin. Jossakin huoneessa on roska. Täällä. No se on toi. No niin. Noin. Tää on aina niin tärkeä saada aina 100%. Harmi ettei tota noin. Mie jo ajattelin, että tulee tota. Mie tota niin toivon, että jos noi tynnyrit olisi räjähtänyt tai nuo ammuslaatikot, mutta no harmi. Harmi. Ei nyt käänny niin tällä kertaa. Tässä kohtaa toivotan kaikille oikein mukavaa pyhäinpäivää ja Halloweenia. Ja kiitän, että katsoit videon ja nähdään taas pian. Moi moi!